Soudun kolminkertainen olympiavoittaja, moninkertainen arvokisamitalisti Pertti Karppinen. Tänään puhutaan respektistä, eli kunnioituksesta. Sitten on muun muassa valittu Suomen urheilun Hall of Fameen, on valittu vuoden urheilijaksi, vastikään olet vastaanottanut Suomen liikuntakulttuuri ja urheilun suuren ansioristin. Mitä nämä kunnianosoitukset on merkinneet? No tietysti nämä on tämmöisiä, jotka tulee niin kuin näistä, osittain niin kuin kaikista näistä suorituksista, niin kuin Soudusta tulee aina siitä yhdestä suorituksesta joku palkinto, voitto, mutta tämä on semmoinen, joka on tullut sitten vuosien työstä. Nämä taas niin kuin nämä Hall of Fame ja tämä, mikä tämä nyt on, tämä suuristi, niin se on vähän erilaista. Nämä on semmoisia selviä kilpailu tulevia palkintoja. Kyllä nämä on, on niin kuin urheilija semmoisia hyviä, semmoisia kivoja huomio-osoituksia, joskin urheilijat aina ajattelee, että ne on niin kuitenkin ne omat kisat on kaikkein tärkeimpiä, koska nämä on semmoisia tavallaan niin kuin valittuja, joku tekee valinnat. Se ei ole niin kuin suoranainen semmoinen kilpailu, missä menee rinta rinnan, että niitä on erilainen. Että on oikein semmoinen hieno, tosi hieno oli vielä, kun oli sai niin arvokkaat herralta kuin presidentin vastautta, niin se oli tosi mieluisa ja oli hieno tilaisuus. No, tällaiset kunnioistukset tietysti jonkinlaista vastuuta tuo myös mukanaan, että varsinkin Soudun parissa varmasti olet monelle esikuvana, niin minkälaista vastuuta sun mielestä tämmöiset kunnioistukset tuo urheilijalle? No kyllä, mun mielestä on aina semmoista kunnioosoitut ja muutenkin sanotaan, on kunnioosoitukset, sitä ei, niin vanhemmilla urheilijoilla aina vastuu semmoinen, että urheilu pysyy puhtaana, rehtinä kaikin puolin, että niin mun mielestä se on tärkeä ja terveenä. Mun on tärkeä asia mun mielestä semmoiset asiat, että niin ja sitten vielä kun tulee tämmöinen niin näkyvyyttä tulee ja tulee tämmöisiä kunnioosoituksia, niin ne antaa niin kuin vielä enempi vastuuta siihen hyvän urheilun niin kuin eteenpäin viemiseksi. Ja mun mielestä on vastuu vähän siitäkin, että niin yrittää tehdä sitä, että nuoret pääsisi samaan kokemaan, mitä mä oon kokenut. Että niin musta se olisi hirveän tärkeä. Miten urheilijan kunnioitus on sun mielestä uran aikana muuttunut? Eli suhtaudutaanko urheilijoihin eri tavalla nykyään kuin esimerkiksi oman aktiiviurasi aikana? Tietysti se on muuttunut nyt, kun mun aikana oli amatöörisäännöt, että se oli vähän toisenlaista, mutta niin, nyt se on mennyt sillä tavalla, että media aika paljon vaikuttaa ja tämmöiset asiat, ne vaikuttaa eri tavalla eri lajeihin, että niin, se on aika vaikea sanoa, mutta on se muuttunut sillä tavalla, että niin se ei ole samalla tavalla, on tullut markkinavoimat vahvemmin mukaan ja sillä tavalla, että niin, kaupallisuus, että niin, mutta niin kuin mä toivon, että se kuitenkin se itse asiassa urheilu niin pysyy semmoisena reiluna ja hyvänä ja että se olisi kuitenkin nuorille semmoinen, että ne pääsisi kokeilemaan rajoja ja harrastamaan. Ketä itse kunnioitat urheilijana? No mä en oli semmoinen vaikea siis niin kuin semmoinen urheilijana. Mulla on ollut semmoisia, nuorempana oli semmoisia, oli joitain tai useampiakin, mutta niin semmoisia, mitä mä ajattelin, että niin mä halusin joskus tommonen olla ja niin kuin ihailin, mutta niin enempi mulla on nyt, kun mä olen jälkeenpäin sitä ajatellut, niin mulla oli ollut enempi se, mutta mä niin kuin kunnioitan aina semmoisia niin kuin urheilua itsessään. Niin kuin just semmoisena, että niin urheilusta täytyy ajatella, niin kuin, että urheilu niin kuin se on tavallaan niin kuin semmoinen, urheilus on semmoinen niin kuin näkymätön hahmo olemassa, joka on niin kuin niin puhras kaikin puolin, ettei meillä ole varmaan, minä en tietysti ole itsekään, enkä voi muillakaan odottaa, että olisi niin semmoinen, mihin pitää pyrkiä urheilija, semmoisen kaikella tavalla, niin kuin, mitä urheilus, niin kuin mun mielestä pitäisi olla urheilus, että niin, en osaa sen sanoa, että mä en tavallaan kunnioita sitä itsessä urheilun enempi kuin jotakin henkilöitä. No, onko nämä omat esikuvat sitten muuttuneet uran aikana esimerkiksi siitä, kuka oli esikuvana, kun aloitti ihan nuorena soutamisen versus sitä, että kun oli uran huippuvaiheella, niin onko nämä uran aikana muuttunut vai onko se yksi tietty esikuva aina ollut siellä päällimmäisenä? No, mulla on se niin kuin vaihtunut nämä esikuvat, että niin, ei musta koskaan tullut semmoista, mitä mä nuorena pienenä
ihailijaa. Se oli Kankkunen, Mäntyranta asutti Villa Vehmalla vielä, niin sitä hypyttiin mäestä suksien kanssa ja sukset välillä poikki ja sitten hiihdettiin siellä Mettis. Ja myöhemmin sitten, kun meillä on pikkasen kiinnostus Soudusta, kun muutettiin Raisioon, niin sitten mulla oli ensimmäinen esikuva, oli semmoinen juniorisoutaja Virtasen Harni, jonka kanssa mä myöhemmin soudin pariaero. Niin se oli ensimmäinen semmoinen, minkä mä ajattelin, että tommoisen kilpailun, kun hän voitti Raision yhden kilpailun, niin tommoisen mäkin halusin joskus voittaa. Ja sen jälkeen sitten mulla oli semmoisia niin enempi tavoitteita, ei niin enää esikuvia, vaan sitten ollut tavoitteita ja tiettyyn kilpailuihin sen jälkeen. Puhutaan sitten vielä vähän nykypäivästä, eli mitä arkeesi kuuluu nyt? No tänä päivänä on tietysti se on urheiluura on ohitte, niin se on kuntoilu ja sitten on tuossa tyttö, poikakin on soutanut, mutta nyt tyttö soutaa nyt enemmän ja on tähtäimessä tuonne Rion kisoihin, niin mä yritän siinä olla semmoisena huoltajana ja sparrarina mukana sitten tai semmoisena auttajana siinä mukana heidän tiimissä sitten, että se on mun semmoista kivaa heitä tukea sitten ja sitten on tätä normaali työelämää, mitä tekee, että se on semmoista muuten ihan normaali tietysti niin kuin muutkin, että niin mun mielestä kaikkien pitäisi vähän kuntoilla ja että sitten on tämä, että auttaa noita nuoria vähän sitten eteenpäin, jos siitä on vähän apua. Ja loppuun vielä kiinnostaa tietää, että millaisena näet soudun tulevaisuuden Suomessa? No kyllä mun mielestä soutu on ihan samalla tavalla kuin muutkin lajit ihan niin sillä tavalla, että on niin mahdollisuuksia on monella paljon ja että se, että niin miten pitkälle ne, niin se on yksilöistä kiinni ja järjestelmästä kiinni, että miten pitkälle saadaan vietyä ja kuinka pitkälle ne urheilijat pääsee, että niin muista on just tärkeää, että saataisiin niitä nuoria lahjakkaita urheilijoita niin kuin lisää ja sieltä aina joku voisi nousta ja mä uskon, että kyllä sieltä aina joku tulee, joka nousee.